Tuntuu siltä monessakin asiassa, että me ollaan vankilassa. Jotenkin sellaisessa paikassa, mistä ei pääse pois, mutta sellaisessa paikassa, mistä haluaisi kovasti pois. Ja vaikka me ollaan kristittyjä, vaikka me ollaan uskovaisiakin, toisinaan tuntuu, että meillä on meidän oman elämämme vankiloita, sellaisia, jossa me emme halua olla. Jos me haluaisimme pois, mutta tuntuu siltä, että emme millään pääse. Millä tavalla pääsee vankilasta pois? Tänään me otamme siitä selvää. Sillä ei ihmisen ole hyvä olla vankilassa. Raamatussa sanotaan selvästi esimerkiksi näin. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Älkää enää antako sitoa tai kahlita itseänne orjuuden kahleilla. Jumala haluaa ja Jeesus haluaa ja Pyhä Henki haluaa, että me olemme vapaita, mutta monta kertaa tässä maailmassa me olemme niin sidottuja. Varsinkin ne, jotka eivät ole Kristuksessa, varsinkin ne, jotka ovat maailmassa, ne ovat tämän maailman ajan tai tämän maailman hengen sitomia. He ovat kahleissa, vaikka me ollaan niin kuin sanottu sodassa, mutta me ollaan monta kertaa enemmän sodassa just niitä henkivaailman voimia vastaan, sillä nämä ihmiset, jotka on meidän keskuudessamme, jotka eivät tunne Kristusta, ne ovat jo valmiiksi vankilassa. Ei ne paljon sieltä taistele. Ja loppujen lopuksi se, mihin sinut ja minut on kutsuttu, meidät on kutsuttu vapauttamaan ihmisiä vankilasta. Meidän on kutsunut huutamaan ihmisille, että tehkää parannus, kääntykää, siis muuttukaa mieleltänne ja uskokaa evankeliumi, ilo sanoma Jeesuksesta, että Jeesus on meidät pelastanut. Jeesuksen työn perusteella me päästään iankaikkisen elämään. Ja tämä on meidän iankaikkinen tehtävä, me koko aikainen tehtävä se, että me julistetaan ihmisille, että he voivat päästä vapauteen. Mutta niin usein niillekin, meillekin, jotka ollaan vapaudessa, jotka tiedämme, että olemme vapaudessa, on tosi vaikea sitä toisinaan käsittää. Siitä on aivan hirveän hyvä juttu tällainen näin. Mitenkäs mä nyt sitä demonstroisin? En mitenkään. Kerron sen. Kun elefantti on ihan näin pieni, elefantti näin pieni, mutta mitä se nyt olisi näin pieni, sen kaulaan pannaan ketju ja sitten se pannaan sitä ketjusta pieneen keppiin. Vaikka tämän kokoisen keppiin, nyt vähän demonstrointia kuitenkin, tämän kokoisen keppiin, vielä pienempää, vaikka ton kokoisen vaan. Laitetaan se ketju ja se pannaan sen pienen elefantin kaulaan. Ja sitten kun se pieni elefantti niin kuin, kokeilee, ei pääse minnekään, pakko jäädä tähän, on vangittu. Sitten se elefantti kasvaa isommaksi ja isommaksi. Ja tietysti se panta joudutaan isontamaan ja ketkyn pituutta vähän siihen lyhyeseen pieneen keppiin isontamaan. Mutta sitten se on valtava monen tonnin otus, joka voi tehdä ihan mitä tykkää. Ja se on siitä ketjusta siinä pienessä kepissä kiinni. Ja se ajattelet, että nothing can I do. Ei voi mitään, mä oon sidottu. Ja tällä tavalla moni meistä uskovaisistakin on sidottu, että me nähdään, että kiinni maassa ollaan. Mutta sille elefantille se olisi piece of cake. Ihan helppo juttu, lähtee vaan siitä, se on se keppi tulisi perässä ja kaikki muukin tulisi perässä. Mutta sille on tullut sellainen uskomus päähänsä, että kun se on opetettu siihen, että se on sidottu, niin se ei uskalla olla vapaa.
Ja näin on monta kertaa meillä uskovaisillakin. Meidät on niin kuin lapsuudesta lähtien opetettu, että sidottu olet. Ja vaikka kuinka laulat, että vapaa on, vapaa on. Halleluja, olen vapaa. Niin kuitenkin meidän mielessä ajatella, vaikka olenkin iso elefantti, kepistä tuohon olen kiinni, en pääse minnekään. Tässä joudun olemaan. Ja näin se on meille monta kertaa elämässämme. Mutta mä tein semmoisen havainnon tällä viikolla, tai oliko se viime viikolla, yhdestä asiasta liittyen tähän vankeuteen, jonka mä haluan jakaa, jonka mä uskon, että on jotain, jota Raamattu haluaa meille tällä kertaa tässä asiassa opettaa. Tämä kertomus on, tai toinen niistä on Apostolien tekojen 12. luvussa, siitä 6. jakeesta eteenpäin tuttu kertomus. Varmaan täällä ennenkin käsitelty. Ja yöllä sitä päivää vasten, jona Herodeksella oli aikomus viedä heidät oikeuden eteen, Pietari nukkui kahden sotamiehen välissä sidottuna kaksilla kahleilla, ja vartijat vartioitsivat oven edessä vankilaa. Ja katso, hänen edessään seisoi Herran enkeli, ja huoneessa loisti valo, ja enkeli sysäsi Pietaria kylkeen ja herätti hänet sanoen, nouse nopeasti. Ja kahleet putosivat hänen käsistään. Ja enkeli sanoi hänelle, vyötä itsesi ja sido paula-anturat jalkaasi. Ja, niin hän teki niin. Vielä enkeli sanoi hänelle, heitä vaippa yllesi ja seuraa minua. Sitten kuvataan sitä, kuinka Pietari vapautui vankilasta. Kahleet jäivät sinne. Mutta myös on selvästi näkyy, että Pietari oli niin nukuksissa. Ensinnäkin enkeli sysäsi sitä kylkeä, että hei, come on, herää nyt. Mutta sitten se joutui vielä sanomaan ihan, että pue päälles. Ja nyt mennään. Ja on kiire. Ja voi kuvitella, että Pietari on ihan, että okei, joo, mennään. Älä tönni, kyllä tullaan tässä. Nimittäin jakeessa 11 sanotaan näin. Kun Pietari tointui, sanoi hän. Eli siinä vasta hän vasta tointui, eli tuli tietoiseksi siitä, että missä nyt mennään. Ja sallikaa taas yksi tämmöinen vertaus niin kuin vapauteen. Kun Jumalan sana, kun Pyhän Hengen voima, kun Jumalan extraordinary, jostain yliluonnollinen juttu tulee ja vaikka niin kuin tässä Pietari enkelin muodossa sysää meitä ja herättää meidät ja pistää meidät niin kuin jotenkin tietoiseksi siitä, että tämä asia on aivan tässä, mikä sinun asiasi sitten onkin. Siinä on niin kuin mahdollisuuksia vaikka kuinka paljon enemmän kuin sinä olet voinut kuvitellakaan. Eikä hätä ole tämän näköinen. Tästä mahdottomuudesta kyllä selvitään. Ja kun hän, Jumala, herättää meitä niin kuin tajuamaan, että tämä ei ole tässä, tästä selvitään, niin me monta kertaa ei niin kuin jotenkin tavallaan tajuta sitä. Se ei mene meidän jakeluun, että tämä on totta. Siksi yksi hyvä neuvo siinä, kuinka me kristittynä päästään vankilasta, on se, että Jumala alkaa puhua jostain semmoisesta, missä sinä koet olevasi vankilassa. Sitten hän joutuu toisinaan niin kuin sysäämään ja sanomaan, että tee nyt kohta 1, kohta 2, kohta 3. Mä oon tuomannut 10 vuotta johtajakouluttajana. Yksi semmoinen, mitä me opetettiin, että kun on jotain pitää ruveta tekemään, niin kaikkein viisain neuvo on ryhtyä tekemään vaan sitä. Ja kun sulla on jotain sun elämässäsi, johon selvästi jo eri tahoilta pikkusen niin kuin tönästä tonne päin asti mennä, niin sä voit tietysti, älkää tönikö, että mä oon väsynyt tässä ja tarvitsen lepoa 2 vartijan välissä ja kahleissa. Täällä on mukava olla. Ei, vaan silloin ruvetaan kuulemaan sitä ja tekemään sen suuntaista. Joskus sanotaan, että rauhallinen seurakunta on mukava, mutta mun mielestä ei.
Ylipää Markku oli aikanaan meillä semmoisena ylistyksen johtajana juontajana. Hän asui siinä Nokian kirkon vieressä olevassa kanttorilassa ja sanoi, että mulla on rauhalliset naapurit, ne ei valita mistään. Siinähän on hautausmaa ympärille. Niin monta kertaa on rauhallista, mutta tiedättekö, että siellä missä on elämää, siellä on myös hässäkkää. Ja kun tosiaan Pietari sitten tointui, niin mitä hän totesi? Jae 11. Nyt minä totisesti tiedän, että Herra on lähettänyt enkelinsä ja pelastanut minut Herodeksen käsistä ja kaikesta, mitä Juudan kansa odotti. Siis valtava, valtava oivallus ja ihan konkreettinen juttu. Yhtäkkiä niin kuin tajuaa vaan. Tätä on Jumalan valtakunta, että me tajutaan vaan uudestaan ja uudestaan, sillä se, mitä tämä maailma antaa, mitä tämä maailman ruhtinas antaa, on sidoksia, labyrinttejä, vaikeuksia, ongelmia, vaikeasti hahmotettavia elämän kokonaisuuksia ja niin edelleen. Mutta se, mitä Jumala haluaa, on vapaus ja tie, jolta ei heksi hullukaan. Ja tie, joka kirkastuu kirkastumistaan sydänpäivään asti, joka on valoisa, ihana, lohdullinen tie. Ja jossa niihin vaikeisiin, mahdottomiksiin asioihin tulee jumalallinen vastaus. Mutta kaikkein melkein parasta, ja tämähän on se oikeastaan se mun pointti, niin on tämä seuraava jae, joka niin kuin, jolla puolustaa sitä hässäköivän seurakunnan merkitystä. Jae 12. Ja päästyään siitä selville, hän kulki kohti Marian Johanneksen äidin taloa. Sen Johanneksen, jota myös Markukseksi kutsuttiin. Siellä oli monta koolla rukoilemassa. Tämä on yksi asia, joka liittyy vapauteen. Siis huomatkaa nyt, Pietari siis nukkui. Voihan hän nukkua päivällä, sehän on ihan mahdollista, mutta todennäköisempää, että hän nukkui yöllä, eikö niin? Ja hänet herätetään ja hänet laitetaan kiireesti lähtemään vankilasta. Niin hän aika lailla luontevasti suunnistaa talonsa, ei talonsa kuin käyntinsä. Askeleensa kohti sitä taloa, joka tuossa mainittiin. Siis yöllä, mitä siellä oli tapahtumassa? Siellä oli monta ihmistä rukoilemassa. Me ollaan nyt tämän kevään alussa ruvettu tekemään siinä parannusta, ja mä uskon, että meidän tulee tehdä vielä vaan enemmän. Että meidän tulee kerääntyä uudestaan ja uudestaan monta ihmistä rukoilemaan. Mitä siitä on seurauksena? Ihmeellisiä asioita. Nimittäin vapaus alkaa lisääntyä. Ja mitä merkitystä on sillä, että vapaus alkaa lisääntyä seurakunnassa? Sitä merkitystä, että sen voima ja auktoriteetti ja semmoinen vaikuttavuus siinä ympäristössään lisääntyy. Ja tätä ainakin me Nokia missiossa halutaan, että me voitaisiin vaikuttaa laajasti. Ja kun me kokoonnumme yhdessä rukoilemaan, niin se on niin ihmeellistä, tuosta Raamatun kohdasta voi päätellä myös sen, että tämä yhteys siihen, että enkeli toimii ja että rukoillaan, on niin kuin pääteltävissä tai ajateltavissa. Eli siis sillä, että me kokoonnumme yhteen rukoilemaan, on aktivoiva vaikutus siihen taivaan väkeen. Eikö ole ihmeellistä? Ajatelkaa siis, jotenkin voisi ajatella niin, että kun minä oikein huudan ja vakuutan, niin se aktivoi. Mutta voikin olla niin, että kun minä oikein rukoilen, olen Jumalan edessä ja vietän laatuaikaa hänen kanssaan, niin tapahtuukin se aktivaatio. Yhtäkkiä vaan. Ja tätä mä uskon, että meidän tulee odottaa enemmän. Ja tämä on jotain sellaista, johonka Jumala haluaa valmistella meitä
tätä seurakuntaa ja niitä seurakuntia, jotka eivät halua antaa periksi. Nimittäin Euroopassa tulee aivan ilmeisesti olemaan sellainen juttu, että tämä uskovaisuus tulee antamaan jotenkin niin kuin periksi. Mä jotenkin uskallan väittää, että me ollaan yksi niistä viimeistä linnakkeista. Kyllä niitä on monta muuta, mutta yksi niistä, joka on sitä varten, että tuntuu miltä tuntuu, näytti miltä näyttää, kuinka olosuhteet näyttävät, kuinka, niin me ei anneta periksi. Me luotetaan siihen, että se mitä Jumala on luvannut sanassaan, se toteutuu. Me tiedetään, että Jeesus sanoi, että kun ihmisen poika tulee takaisin, niin löytäneekö hän uskoa maan päältä? On niin kuin kovat ajat. Eilen mulla kävi sellainen merkillinen juttu, kun mä kuulin kaupungilla, mä näin yhden julisteen. Mä katsoin, että mitä tuossa oikein lukee. Ja en mä oikein saanut selvää, se tuntui niin kuin kumma jotenkin. Se ei vaan niin kuin vaivaamaan jotenkin. Sitten mä katsoin netistä, että mitä. Mulla jätin muutaman semmoisen iskusanan mieleen siitä, että mitä sinä. Sinne kerrottiin semmoisesta, että siinä paikassa, mistä mä katsoin sen julisteen, niin siinä paikassa näytettiin sinä iltana sellainen elokuva, joka vaan näytettiin sinä iltana. Ja siinä kerrottiin siitä, miten tämmöiset niin kuin maailman johtavat semmoiset tulevaisuuden arvioijat, niin kuin arvioi tulevaisuutta. Ja sitten mä katsoin siitä olevan trailerin. Ja se oli hurjaa tekstiä. Kun se on joku ilmestyskirja olisi lukenut. Siinä puhuttiin muun muassa siitä, että tämmöinen niin kuin, ei ole niinkään nykyään kysymys siitä, että kun ennen ihmiset pelkästään luonnossa, ja onhan nyt luonnossakin kaikenlaisia, mutta enemmän on tämmöistä, että tämmöinen kulttuuri on jotenkin muuttunut, ja se mikä hallitsee on taloudelliset voimat. Ja niistä taas hallitsevat jotkut tahot. Ja ne jotkut tahot on valmiita tekemään kaikkeensa, etteivät menetä valtaansa. Ja kun heillä on sekä vallanhalu, että heillä on taloudellinen niin kuin kapasiteetti halussaan, niin he voi tehdä arvaamattomia juttuja. Ja näinhän tapahtuu. Me ei enää voida niin kuin luottaa siihen, että mitä sanoo presidentti tai pääministeri. No ne sanoo jotain, mutta voi tapahtua ihan mitä vaan. Vaikka tulisi puolustusvoiman komentaja, niin koska mitä puhut, nämä vallan kamarit on ihan eri. Me ollaan monella tavalla semmoisessa tilanteessa, jossa meillä ei ole muuta niin kuin jotenkin mahdollisuutta. Toki on niin kuin järjen kautta muuta, mutta hengessä muuta mahdollista kuin turvautua Jumalaan, hänen viisautensa, hänen voimaansa ja siihen, että sitä kautta tapahtuu niiden semmoisten vankiloiden murtumista ja vankiloiden sitä, että ihmiset, jotka ovat tämän maailman ruhtinaan niin kuin vankina, voivat vielä ajatella pääsevänsä vapauteen ja voivat päästä vapauteen. Ja missä sitä vapautta toteutetaan? Sitä toteutetaan hässäköivässä seurakunnassa. Sitä toteutetaan seurakunnassa, jossa ollaan sitoutuneita. Vapaaksi pääsee seurakunnassa, jossa ollaan sitoutuneita. Mutta jos seurakunta on paikka, jossa muuten vaan käydään silloin tällöin tapaamassa tuttuja, niin ei päästä vapaaksi. Pysytään siinä ihan samassa siteessä kuin aina ennenkin. Sillä tämän maailman ihmiset ovat vankilassa. Ja meidän tehtävämme on saattaa niitä pois sieltä vankilasta, mutta meidän kysymyksemme on myös, että minne me viedään ne. Ja vastaus on, että seurakuntaa viedään. Ja vastaus on, että soluun viedään. Ja vastaus on, että evankeliumisretkille viedään. Meidät on kutsuttu olemaan toinen toistemme kunnioittamisessa ja kilpailemassa siinä. Olemassa yhteydessä toinen toisiinsa. Olemassa yhteydessä kirkkauden Herraan, joka on sitä varten. Hän on rukoillut, että he olisivat yhtä ylimmäispapillisessa rukouksessaan.
Vielä toinen kuva vankilasta, muutama sivu eteenpäin, luku 16, jakeesta 24. Ja sitä ennen mä sanon tämmöisen havainnon, että apostolin tekoissa tämä vankila ja perheyhteys ovat niin kuin yhteydessä toisiinsa. Mikä sopii niin kuin erikoisemmin yhteen, kun ollaan vankilassa ja perheyhteys. Eihän nyt sovi ollenkaan yhteen, mutta huomaatte tästä, että tästäkin, niin kuin äskeisestä. Ja 24. Sellaisen käskyn saatuaan tämä heitti heidät sisimpään vankihuoneeseen ja pani heidät jalkapuuhun. Mutta taas on yö. Tässä se sanotaan oikein. Mutta keskiyön aikaan, keskiyön aikaan Paavali ja Silas olivat rukouksissa ja veisasivat ylistystä Jumalalle ja vangit kuuntelivat heitä. Ei ne päässyt toisetkaan vankit raukat nukkumaan, kun nämä veisas vaan ja ylisti. Varmaan aika kovaan ääneen, koska onhan ne nyt siellä kuitenkin ne vankityrmät, en tiedä, oliko ne semmoisia kaksittais yksittäisellä ja ehkä ei niin, mutta kuitenkin joka tapauksessa vangit kuuntelivat heitä. Tässä on jotain siitä vapaudesta, joka meillä kristittyinä on. Meidän sisäisestä vapaudesta, joka on täysin riippumaton olosuhteista. Nämä olosuhteet on verrattain vaikeat tässä. Ei ole hyvin olosuhteet tässä, mutta se, mitä on sydämessä, se vapaus, mikä on sydämessä, se vapaus, mikä on ansaitu Golgatan keskimmäisellä ristillä, se vapaus nauraa vaikeuksille, niin kuin psalmi sanoo. Se nauraa, tai Jumala nauraa sille kaikelle, mikä jotenkin asettuu mahdottomuudeksi tässä maailmassa. Sillä hänellä on kaikki valta, kun me olemme hänen kanssaan, niin meillä on tämmöinen vapaus keskenemme. Ja keskiyön aikaan Paavali ja Silas olivat rukouksissa ja veisasivat ylistystä Jumalalle ja vangit kuuntelivat heitä. Silloin tapahtui yhtäkkiä suuri maanjäristys niin, että vankilan perustukset järkkyivät ja samalla kaikki ovet aukenivat ja kaikkien kahleet irtautuivat. Kun vanginvartija heräsi ja näki vankilan ovien olevan auki, hän veti miekkansa ja aikoi surmata itsensä luullen vankien karanne. Ja tämähän oli se semmoinen ihan tapa silloin, että jos vangit lähtee, niin se on sitten vanginvartijan vika, ja sen on parempi tappaa heti itsensä. Muuten tapetaan. Tämä maailma haluaa pitää meitä vankeina, mutta Kristuksen miehet ja naiset voivat tulla vapaiksi. Ja kun tämä toteutuu, niin se myös aikaansaa, tämä vapaus saa aikaan sen, että tämä maailma alkaa kadehtia sitä meidän vapautta. Tämä maailma tulee ikään kuin kysymysmerkiksi, että mitä tämä on. Ja tämä prosessi on tässä minusta niin ihanasti kuvattu. Jäi 28, mutta Paavali huusi suurella äänellä sanoen, älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä me kaikki olemme täällä. Niin hän pyysi valoa ja juoksi sisälle ja lankesi vavisten Paavalin ja Silan eteen. Ja hän vei heidät ulos ja sanoi, herrat, mitä minun pitää tekemään, että minä pelastuisin? Kun maailma näkee, että on olemassa todellista vapautta, kahleista riippumatonta vapautta, kun maailma näkee, että todellisesti, ihan konkreettisesti, voi vapautua erilaisista asioista. Monesti tämä maailma opettaa, että ei ole olemassa vapautusta erilaisista asioista. Ei ole olemassa semmoista vapautusta, jonka sinä ja minä voisimme kokea sen tässä ja nyt. Mä sanon sinne pöydälle, että kohta me ihan tämän puheeni lopuksi katsotaan se todistus, mikä on meillä varmiina screenillä. Ihan varmuuden vuoksi, että en sitä ole unohtanut.
Herrat, mitä minun pitää tekemään, että minä pelastuisin? Niin hän sanoi, uskokaa Herraan Jeesukseen. Usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut, mitä sitten myös? Niin myös sinun perhekuntasi. Huomaatteko, että vapaus ei saa aikaan vaan henkilökohtaista vapautta, vaan ryhmävapautusta. Mitä sitten tapahtui? Ja he puhuivat Jumalan sanaa hänelle ynnä kaikille, jotka hänen kodissaan olivat. Eli taas mentiin kotiin. Ja siellä he todistivat Jumalan valtakunnasta näille ihmisille, jotka olivat ihan yhtäkkiä joutuneet Jumalan vapauttamaan voiman vaikutuksen alaisiksi. Ja hän otti heidät mukaansa samalla yön hetkellä ja pesi heidän haavansa. Ja hänet ja kaikki hänen omaisensa kastettiin kohta. Tänä iltana mä haluan haastaa sinua vapauteen. Haluan haastaa sinut vapauteen omasta vankilastasi. Jos olet siellä maailman vankilassa, jos et tunne Jeesusta, niin lähde nyt pois sieltä. Älä jää sinne. Jos olet ollut vapaa ja olet päättänyt ryhtyä takaisin vangiksi, niin huomaat jo tästä kysymyksen asettelusta, tai mistä, miten mä sanon, hyvänä aika, mitä varten kannattaa olla vankina, kun vapaakin voi olla. Mutta jos sun elämässä on sellaista, että sulla on kyllä se nimi, että sä oot kristitty, mutta tuntuu siltä, että aina vaan enemmän niin kuin on tahmassa ja puu jossain siirapissa, ei pääse eteenpäin. Tänään lähden häntä seuraamaan vapaana. Meillä on täällä usein rumpalina meidän seurakunnan jäsenkin. Anton, joka nyt ei ole tänään rummuissa, mutta joka eilen, nyt on sunnuntai siis eilen, ei kun perjantaina, toissa iltana, antoi seuraavanlaisen todistuksen. Mä olin oikeastaan niin kuin systemaattisesti kovettanut itseäni monen vuoden ajan ja päättänyt, että mä en tarvitse ketään. Ja ihmistä enkä ketään neuvoa mua jotenkin, niin kuin, että mitä pitää tehdä ja uskoa ja elää. Ja mä ajattelin, että jotenkin niillä omilla valinnoilla ja muilla, niin mä selviän tästä elämästä voittajana. Ja se oli aika raju sitten herätä syyskuussa Jorvista Espoosta pakkositeistä. Tavallaan muutama itsemurhayrityksen jälkeen siinä ei tuntunut kauhean voittajalta tai sellaiselta, että jotenkin olisi päässyt elämässä hirveästi eteenpäin. Tai ne omat valinnat olisi ollut sitten sellaisia, mitkä olisi tuonut jotain hyvää tai saanut jotain hyvää aikaiseksi. Sitten kun laulaa niin kuin faithful tai uskollinen Jumala, mä ajattelin sitä, että mä syljin niin monta vuotta niin kuin Jumalan kasvoja päin ja herjasin sitä ja että nämä kaikki, jotka suhun uskoa, nämä on ihan pelkkiä pellejä. Ja Jumala pysyy uskollisena kaiken sen ajan. Se, sanoiko Raamut sanoa, että mun ajatukset teitä kohtaan on hyvät. Koko sen ajan, kun mä kirosin ja mouhosin, niin Jumalan ajatukset oli hyvät. Ja niin sitten, kun mä sain oman sairaalahuoneen ja siellä oli yksin, tuli sellainen elämän tietty niin kuin tappi vastaan, että ei ollut enää oikein mitään, minkä takia tehdä yhtään mitään. Sitten mä sanoin, että Jeesus, jos sä oot olemassa ja jos nämä kaikki, mitä mulle on kerrottu susta nuorena, ja jos nämä pitää paikkaansa, niin auta mua nyt. Nyt ei ole mitään.
Trumpetti ei soinut, valo ei kajastanut taivaasta, rattaita ei näkynyt, mutta tuli ihan järjetön arvo ja lämpö. Jumala näytti uskollisuuden. Ja siitä lähtien mä oon tämmönen kuin mä oon nyt. Se on muista käsittämättömän hieno osoitus siitä, kun uskon Jumalasta. Nyt mennään tämmönen laulu kuin Healing Rain. Healing rain is coming down, it's coming nearer to this old town. Rich and poor, weak and strong, it's bringing mercy. Anton sai kokea vapautuksen siellä oltuaan siteissä, kahleissa, lepositeissä. Tänään on sun päivästä tulla vapaaksi. Nostan kaikki ylös. Tässä Raamatun paikassa kerrottiin siitä, kuinka samana iltana vielä tämä vanginvartija pesi Paavalin ja Silaksen haavat. Ja sitten kerrotaan, että ja kaikki hänen omaisensa kastettiin kohta. Ja sitten kerrotaan vielä näin. Ja hän vei heidät ylös asuntoonsa. Laittoi heille aterian ja riemuitsi siitä, että hän ja koko hänen perheensä oli tullut Jumalaan uskovaksi. Tänään sua kutsutaan tulemaan Jumalaan uskovaksi. Tänään sua kutsutaan palaamaan takaisin. Tänään sua kutsutaan sun uskovaisena olemisen vankilasta, uskovaisena olemisen vapauteen. Lähden nyt liikkeelle. Hetkeksi me rukoillaan tässä lyhyesti sun puolesta. Sä saat päästä vapaata. Lähden heti liikkeelle. Sinua kaipaan, sinua lähde palvon, esas polvistuen, isä sulta pyydän sen. Tule nyt. Anna kirkautesi. Joo, mennä. Anna rakautesi. Lähde vaan. Lähde vaan liikkeelle, nyt. Täytä tämä maa, että kaikki nähdään. Nyt on sun aikas. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Älä tyydy muuhun kuin vapauteen. Ja sun sydämessä tuntuu siltä, että tää on, mä oon siteissä, mä oon kahleissa. Älä jää kahleisiin. Tuu vapaaksi. Nyt. Päätä vaan lähteä. Ota ystävän mukaan, jos ei muuta. Ja lähtekää vaan ja tulkaa. Isä, sulta pyydän sen. Anna kirkautesi. Anna rakautesi. Tule! Täytä tämä maa. Lähden nyt. Kaikki nähdä sä. On vaan tää päivä.
päivä. Sä oot todellinen. Ja tänään voi saada apua. Tänään! Sä oot todellinen. Tänään voi olla vapaa. Jeesus.